Toinen paradoksi. Jos etsit turvaa, elä vaarallisesti. Elämä on prosessi, jossa alituisesti kuollaan ja synnytään. Se on matka, jossa ollaan perillä silloin, kun ollaan liikkeellä. Tietenkin perillekin saavutaan aina silloin tällöin, mutta vain hetkeksi lepäämään. Matka jatkuu ja teltta on taas käärittävä kokoon ja suuntauduttava uuteen tuntemattomaan. Mistä löytää turva, kun elämä itsessään sisältää niin suuren kaoottisuuden ja turvattomuuden? Onko tässä alituisesti matkalla olossa muutoksen ja luopumisen prosessissa mitään, mikä kestää ja pysyy samanlaisena? Onko mitään, mikä antaisi niin suuren varmuuden, että matkalle uskaltaa ylipäätänsä lähteä? Kysymys turvasta on oikeastaan kysymys rakkaudesta. Rakastettuna oleminen tarkoittaa, että ihminen pelastuu olemalla itse oman elämänsä ainoa turva. Rakkaus merkitsee elämänsä asettamista suurempaan yhteyteen, sellaiseen, josta käsin elämä saa paitsi syvimmän merkityksensä, myös turvansa. Rakkaus on sitä, että ihminen tietää olevansa matkansa aikana niin kannettu, ettei hänen tarvitse itse kantaa itseään. Tämä kysymys on ihmiselle suunnattoman tärkeä. Jokainen nimittäin tietää sisimmässään, ettei pystykään itseään kantamaan, koska jokainen on jollakin tasolla tietoinen edessä olevasta kuolemastaan. Sen tähden meidän täytyisi saada elää elämämme tietoisena sellaisen voiman olemassaolosta, joka tietää elämästä enemmän kuin me tiedämme. Onko olemassa jokin sellainen olento, joka ymmärtää, mistä tänne tullaan ja minne täältä ollaan menossa? Tällä olennolla täytyy olla tiedossa, mikä tämän elämän tarkoitus oikein on. Eikä siinä kaikki. Olennon täytyy myöskin tietää, miksi täällä kuollaan. Kun kuilu avautuu ihmisen jalkojen alla, on tiedettävä, että putoaa jonkin kantamana. Kantavan sylin täytyy olla niin suuri, että se kantaa sekä elämässä että kuolemassa. Vain tällä tavoin ihminen uskaltaa asettua täysin elämäänsä ja ottaa vastaan sen, mitä se tuo mukanaan. Vain tällaisen varmuuden tai edes aavistuksen varmuudesta omaavan ihminen uskaltaa olla lastu, joka antaa virran kuljettaa itseään. Jos kokemusta kannettavana olemisesta ei ole, ihminen alkaa kantaa itse itseään. Hänestä tulee lastu, joka yrittää ohjata virran kulkua. Se tarkoittaa, että ihminen uskalla elää. Hän alkaa suojautua elämältä ja ryhtyy hallitsemaan sitä. Hän alkaa itse rakentaa turvansa ja lopettaa näin matkalla olon. Omavoimainen turva. Omavoimaisen turvan rakentaminen voi tapahtua monin eri tavoin. Materiaan takertuminen on nykyään yleisesti käytössä oleva keino. Annetaan aineellisuudelle niin suuri merkitys, että kuvitellaan hyvän ja turvallisen elämän löytyvän siitä. Toinen strategia on antaa tiedolle sellainen asema, että syntyy harha elämän ymmärtämisestä. Todellisuus tehdään niin pieneksi, että se saadaan tiedon avulla hallintaan. Toiseen ihmisen takertuminen on sekin omavoimaisen turvaan hakeutumista. Ripustaudutaan esimerkiksi puolisoon kuin pieni lapsi vanhempaansa. Tällä tavalla ei tarvitse ottaa aikuiselle kuuluvaa vastuuta, johon kuuluu myös elämään sisältävän kaoottisuuden ja pelottavuuden kohtaaminen. Jäädä lapseksi, joka delegoi oman elämänsä jollekin toiselle. Monet takertuvat puolestaan johonkin uskontoon. Luodaan lakihenkinen uskollisuus, jota ohjaavat säännöt ja ohjeet. Kutistetaan elämä mustavalkoiseksi. Tiedetään tarkkaan, mikä on oikein ja mikä väärin. Pienimpiä yksityiskohtia myöten. Itse asetutaan hyvien puolelle, mistä käsin sitten tuomitaan muut eli pahat. Eräs todellisuuden hallitsemiskeino on krooninen kiltteys. Kiltteys on oikeastaan toisen manipuloimista. Osta muiden hyväksynnän, en ole oman itseni tarjoaman itsestäni harmittoman paketin. Sellainen, joka tekee juuri sen, mitä muut odottavat. Toiselle ei anneta mahdollisuutta ottaa kantaa ihmiseen sellaisena kuin hän on, vaan tämän on reagoitava tietyllä tavalla, eli hyväksynnällä. Tällä tavoin kiltti ihminen torjuu rakastetuksi tulemisen mahdollisuuden. Elämään voi pyrkiä kontrolloimaan myös tekemällä aina samoja asioita ja asioita samalla tavalla. Tällainen ihminen ei ota mitään riskejä, hän ei kokeile mitään uutta,
sillä näin tehdessään hän saattaisi tehdä virheen ja joutua kohtaamaan oman riittämättömyytensä. Elämää voi yrittää hallita siirtämällä sen aloittamishetken hamaan tulevaisuuteen. Eletään sitten kun väitöskirja on tehty, lapsia hankittu, lapset ovat isoja, kesämökki on ostettu, velat maksettu, osastopäällikkyys varmistettu, eläkkeelle päästy. Sitten on aikaa tärkeille asioille, lapsille, ystäville, puolisolle, hengellisyydelle, omalle itselle, terveydelle. Astuessaan ulos nykyhetkestä ihminen astuu ulos siitä ainoasta hetkestä, jossa elämä on läsnä. Hänen ei tarvitse osallistua elämään, kun hän siirtää sen aina eteenpäin sinne jonnekin. Kiireen ihminen luo, jotta todellisuutta ei tarvitsisi kohdata. Ihminen luo kiireen tekemällä elämästään sellaisia valintoja, ettei hän koskaan ehdi pysähtyä. Kun hänen ei tarvitse pysähtyä, hänen ei koskaan tarvitse kohdata omaa tyhjyyttään ja riittämättömyyttään. Sukulaisilmiö tälle tilanteelle on se, että suojaudutaan omalta heikkoudelta muuttumalla täydelliseksi. Kun ihminen tietää kaiken, osaa kaiken, ymmärtää kaiken, tekee kaiken oikein ja täydellisesti, hän ei enää ole elämän tavoitettavissa. Hän astuu maahan, jonne heikkoudella ei ole mitään pääsyä. Ihminen voi hallita elämänsä myös muuttumalla näkymättömäksi. Kun en näy eikä kuulu, en voi haavoittua. En käytä lahjojani, vaan piilotan ne, sillä luovuus olisi liian vaarallista. Luon turvan ajamalla pois kaiken, mikä vähänkin viittaa elämään. Hinta, jonka tästä maksan, saattaa olla kova, mutta olen valmis sen maksamaan. Sillä tarvitsen turvaa enemmän kuin mitään muuta. Voi myös elää muiden elämää, jotta ei tarvitse elää omaansa. Keskitty aina muiden asioihin, ajattele ja kokea ja hahmottaa asioita aina muiden kannalta. Näin pääsee tarkastelemaan itseään. Muiden pakonomainen hoitaminen on eräs oma voimaisuuden ilmenemismuoto. Pelastan jatkuvasti toisia heidän tekojensa seurauksilta. Ymmärrän, autan ja olen olemassa toista varten, vaikka tämä toinen ei sitä pyydäkään. Muihin keskittyessäni menetän tuntuman itseäni lähes täydellisesti. Minulla ei ole omaa elämää, ei omia tunteita eikä tarpeita. Tyypillinen esimerkki tällaisesta on alkoholistin vaimo. Kenties yleisimmin meidän länsimaisessa kulttuurissamme pyritään hallitsemaan elämää kuitenkin juuri päihteiden avulla. Käyttämällä päihteitä ihminen pyrkii manipuloimaan tunteitaan kemiallisesti. Sen sijaan, että turvautuisi toisiin ihmisiin, hakeutuisi toisten lähelle ja ottaisi näin haavoittumisen riskejä paljastamalla oman voimattomuutensa ja heikkoutensa, hän turvautuukin päihteeseen ja hakee lohtua ja ymmärrystä siitä. Hän vaihtaa läheisyyden kokemuksen mielihyvän kokemukseen, jonka hän itse tuottaa päihteiden avulla. Kyseessä on siis yritys suojautua rakkaudelta ja säilyttää illuusio elämän täydellisestä hallinnasta. Rakkaudettomuuden juuret. Mutta mistä sitten on peräisin tämä rakkaudettomuus, joka saa minut suojautumaan muilta ihmisiltä ja elämältä? Se on peräisin menneisyyteni kokemuksista. Jossain matkani varrella olen vakuuttunut siitä, ettei rakkautta ole olemassa minua varten. Nämä kokemukset voivat olla lähtöisin eri ikäkausilta, mutta jos ne juontuvat varhaisesta lapsuudestani, ne istuvat erityisen lujassa olemuksessani. Se, miten minua on menneisyydessäni kohdeltu, on muodostunut ratkaisevaksi viestiksi siitä, minkä arvoinen ihmisenä olen. Muut lähelläni ovat määritelleet arvoni sillä, miten he ovat minulle rakkautta osoittaneet tai jättäneet osoittamatta. Jos olen saanut runsaasti rakastetuksi tulemisen kokemuksia, olen vähitellen vakuuttunut rakastettavuudestani ja alkanut uskoa siihen. Alan itsekin kohdella itseäni rakkaudellisesti. Huolehdin siis itsestäni, pidän tunteitani ja tarpeitani tärkeänä, enkä salli minua muunlaiseksi kohdeltavan. Jos taas olen saanut runsaasti rakkaudettomuutta osakseni, en osaa muuta odottaakaan kuin juuri rakkaudettomuutta.
Olen vakuuttunut arvottomuudestani ja niin alan ympäröidä itseäni ihmisillä, jotka kohtelevat minua huonosti. En edes ymmärrä heidän kohtelevan minua huonosti, sillä olen niin tottunut siihen, että pidän sitä täysin normaalina. Miten rakkaudettomuus ilmenee lapsuudessa? Useimmiten on kysymys vanhemmista, jotka eivät ole kasvaneet aikuisiksi. He ovat itse niin täynnä tyydyttämättömiä lapsen tarpeita, ettei heissä ole tilaa enää uudelle lapselle. He kantavat sylissään omaa tarvitsevaa ja haavoittunutta sisäistä lastaan. Ulkoinen lapsi ei siihen enää mahdu. Usein tämä johtaa jopa siihen, että vanhemmat odottavat lapseltaan sitä, mitä heidän olisi pitänyt saada omilta vanhemmiltaan. Näin lapset alkavat olla olemassa vanhempia varten sen sijaan, että vanhemmat olisivat olemassa lapsia varten. Lapset joutuvat kasvamaan ilman aikuisten läsnäoloa. Kukaan ei näe eikä kuule, mitä heidän sisällään tapahtuu. Kun he eivät saa nähdyksi ja kuulluksi tulemisen kokemuksia, heistä kasvaa ihmisiä, jotka eivät näe eivätkä kuule itseään. He ovat persoonattomia, ihmisiä vailla yhteyttä omaan syvyyteensä ja ihmisiä vailla omaa identiteettiä. Aikuisten puuttuminen johtaa yleensä myös siihen, ettei kukaan laita perheessä rajoja. Lapset saavat valtaa, joka heille ei kuulu ja jonka kantamiseen heillä ei ole sisäisiä edellytyksiä. Valtaa ottanut lapsi on aina turvaton lapsi. Pelko. Rakkaudettomuus synnyttää aina pelon. Pelko syntyy sinne, missä ihminen on yksin, siis vailla rakkautta ja syvää yhteyttä toisiin. Ihminen, joka ei ole syvällisesti liittynyt kehenkään, joutuu elämään ainaisessa turvattomuudessa. Juuri pelko johtaa tarpeeseen hallita elämää ja kyvyttömyyteen elää sitä. Pelko tappaa elämän ja luovuuden, sillä pelon vallassa oleva ihminen ei uskalla tehdä virheitä. Virheet paljastaisivat hänen heikkoutensa, ja koska hän ei luota rakkauteen, hän ei kykene olemaan heikko. Sisäinen turvattomuus siis tappaa luovuuden. Koska rakkaudessa on turva, sisäinen turva, ihminen rakkauden varassa sietää elämässä olevaa turvattomuutta. Hän uskaltaa elää, vaikka eläminen itsessään on vaarallista. Sisäisesti turvaton ihminen joutuu välttämään elämää, pitämään sen loitolla, kun taas turvassa olema ihminen ei pelkää elämää. Hän uskaltaa kokeilla uusia asioita, myös sellaisia, joita hän ei hallitse. Hänen ei tarvitse kompensoida sisäistä turvattomuuttaan ulkoisella yliturvallisuudella. Sisäinen turva johtaa kykyyn elää vaarallisesti. Vaarallinen elämä on luovaa elämää, sillä luovuutta ei voi olla ilman riskejä. Luovuuden hinta on aina haavoittuvuus. Mitään uutta ei voi syntyä, jos jatkuvasti rakentaa vanhan varaan siksi, että pelkää muutosta. Liiallinen turvan tarve tappaa luovuuden. Liiallinen turvallisuuden tarve tappaa itse asiassa elämän. Liike, muutos ja luopuminen vanhasta on elämän olemukseen keskeisesti kuuluva piirre. Jopa niin keskeisesti, että elämä poistuu näyttämöltä, jos tästä liikkeestä kieltäydytään. Mitä siis tarvitaan, jotta ihminen heräisi eloon ja uskaltaisi jatkaa matkaansa? Miten omien turvarakentelmiensa taakse loukkuun jäänyt ihminen voisi purkaa loukkuunsa ja päästä takaisin matkalle, sille vaaralliselle matkalle, jota elämäksi kutsutaan? Kuuntelemalla pelkoaan saa vihjeen siitä, mihin suuntaan olisi lähdettävä kulkemaan, jotta heräisi eloon. Toisin sanoen tekemällä sitä, mikä pelottaa, ihminen kutsuu elämän luokseen ja herää näin henkiin. Välttämällä jatkuvasti sellaista, mikä pelottaa, ja tekemällä loputtomasti vain sellaista, minkä hallitsee, ihminen sitä vastoin menettää elämänsä. Jos siis tuntee, että elämä on tyhjää, ettei missään ole mitään mieltä, että on tylsää, ettei koskaan tapahdu mitään mullistavaa, on syytä alkaa elää vaarallisesti. Mitä sitten on vaarallinen elämä? Se merkitsee syntymistä siksi, mikä syvimmiltään on. Se on näkyväksi tulemista omana itsenään. Tämä ei kenties kuulosta kovinkaan dramaattiselta eikä vaaralliselta. Tosiasiassa se kuitenkin on sitä, mitä suurimmaksi osaksi määrin. Kun ihminen alkaa lähestyä omaa sisintään,
Hän ei voi tehdä sitä luopumatta turvarakennelmistaan. Jos hän on rakentanut turvansa alkoholin varaan, hänen on luovuttava tästä turvasta. Jos hän on sen tehnyt takertumalla tietoon ja oppineisuuteen, hänen on tultava tietämättömäksi ja avuttomaksi. Hänen on kohdattava se, ettei tieto enää auta häntä tällä tiellä. Jos hän on tukehtua omaan rikkautensa, hänen on luovuttava pitämästä rahaa elämänsä sisältönä. Jos hän on takertunut esimerkiksi puolisonsa ja delegoinut tälle vastuun omasta elämästään, hänen on kenties jopa luovuttava tästä puolisosta ja seistävä omilla jaloillaan. Jos hän on takertunut mustavalkoisena jyrkkään uskonnollisuuteen, hänen on uskallettava astua siitä ulos. Jos hän on hakenut turvaa muuttumalla näkymättömäksi, hänen on tultava näkyväksi. Jos hän on ollut perfektionisti, hänen on kohdattava epätäydellisyytensä. Mikäli hän on ollut kroonisesti kiltti, hänen on alettava ilmaista vihansa. Muutos on todella vaarallista. Vasta pakon edessä ihminen alkaa asettaa kyseenalaiseksi sen, mistä on saanut turvansa. Meidän täytyy alkaa tukehtua omiin turvarakennelmiimme ennen kuin kaipaamme happea niin paljon, että suostumme romuttamaan sen, minkä varaan olemme elämämme rakentaneet. Sittenkään emme välttämättä siihen ryhdy. Monet valitsevat tuhoutumisen ja kuoleman mieluummin kuin muutoksen ja itsensä kohtaamisen. On kuitenkin olemassa niitä, jotka suostuvat tähän mahdottomalta tuntuvaan tehtävään. Heillä kaikilla on yhteinen ominaisuus, jota ilman kukaan heistä ei selviytyisi. Tämä ominaisuus on rohkeus. Rohkeus. Usein ajatellaan, että rohkeus on sitä, ettei pelkää. Näin ei kuitenkaan ole, vaan rohkeus on sitä, että toimii vaikka pelottaa. Rohkeus on pelosta vedetty positiivinen johtopäätös. Negatiivinen johtopäätös olisi lamaantuminen ja toimimattomuus. Joku on sanonut, että rohkeus on rukoukseksi muuttunutta pelkoa. Olen mieltynyt tähän sanontaan, ja se on niin totta. Rohkea ihminen tajuaa omien voimavarojensa rajallisuuden ollessaan itselleen inhimillisesti katsoen ylivoimaisen tehtävän edessä. Hän on kuitenkin tilanteessa, jota hän ei voi laistaa eikä paeta, vaan hänen on kohdattava se, mikä tuntuu täysin ylivoimaiselta. Ylivoima saa hänet polvilleen, mutta jokin hänessä aavistaa, että vaikka tehtävä tuntuu ylivoimaiselta, se ei sitä kuitenkaan ole. Hän päättää siis ryhtyä mahdottomaan, ja tähän mahdottomaan ryhtyessään hän turvautuu toiseen mahdottomaan, eli Jumalaan. Tehtävä ylittää hänen voimavaransa ja kykynsä, niinpä hän turvautuu johonkin, joka ylittää hänen omat voimavaransa. Tästä syntyy rukous. Rukous on siis rohkean asenne yli voimien käyvän tehtävän edessä. Rohkea rukoilee, koska häntä pelottaa. Näin voi sanoa, että rohkeus on nöyrän ihmisen ominaisuus, sillä vain nöyrä tajuaa omien voimavarojensa rajallisuuden. Sankaruus. Sankari on ihminen, jolla on kyky kuunnella sisintään ja toimia sen mukaan. Vaikka joutuisi ristiriitaan ympäristön ja itsessään olevan sovinnaisuuden kanssa, sankari on ihminen, joka uskaltaa selvitä yksin. Hän kulkee siitä, missä ei ole polkua ja luo polun kulkiessaan. Hänen seuralaisensa on tämän vuoksi aina pelko. Ilman pelkoa ei ole todellista sankaruutta, sillä pelon puuttuminen on merkki siitä, ettei mikään todella uutta olla edes luomassa. Ettei mitään todella uutta olla edes luomassa. Kun lapsi on pieni, hän joutuu kasvamaan isojen ihmisten murskaavan ylivoiman edessä. Lapset sisäistävät kasvuessaan nämä ylivoimaiset kuvat vanhemmistaan. Näistä kuvista tulee eräänlaisia sisäisiä instituutioita, joita tottelemalla saa turvan. Joskus nämä sisäistetyt vanhemmat edustavat sellaisia voimia, jotka tukahduttavat ihmisen yksilöllisyyttä ja itsenäisyyttä. Silloin hän noudattaa sääntöjä, jotka ovat ristiriidassa hänen oman yksilöllisyytensä kanssa. Hänen olisi uskallettava nousta taisteluun näitä sääntöjä vastaan ja uhmata niitä. Näin tehdessään hän itse asiassa romuttaa sen, mistä on saanut elämässään turvan. Monet sadut, joissa kuvataan prinssiä, joka joutuu taisteluun lohikäärmettä vastaan,
kuvaavat symbolisesti juuri tätä taistelua sisäistettyjä sovinnaisuuksia vastaan. Lohikäärme edustaa niissä hirvittävän voiman omaavia sisäistettyjä vanhempia. Prinssi taas on kuva ihmisen vapaudesta ja yksilöllisyydestä, itsenäisyydestä ja aikuisuudesta. Prinssi on tässä taistelussa vastatusten murskaavan ylivoiman kanssa, samoin kuin lapsi vanhempiensa edessä. Sadun prinssi on arkkityyppinen kuva sankarista. Kun prinssi voittaa lohikäärmeen, ihmisen yksilöllisyys voittaa sisäisen sovinnaisuuden. Tämä tarkoittaa ihmisen aikuistumista ja uskallusta uhmata sitä, missä on saanut menneisyydessä turvan. Ihmisen elämä tarjoaa joka päivä mahdollisuuden sankaruuteen. Aivan tavallinen arkipäivän taistelukenttä, jossa sisäinen prinssimme kohtaa sisäisen lohikäärmeen. Mitä siis voisi olla tällainen arkipäivän sankaruus käytännössä? Sankari on esimerkiksi ihminen, joka uskaltaa astua ulos avioliitosta, josta rakkaus ja elämä on kadonnut. Sankari on myös ihminen, joka uskaltaa olla eroamatta ja jää selvittämään kipeätä avioliittoon huolimatta siitä, että kaikki haluavat hänen eroavan. Jos sisimmässään uskoo, että avioliiton kipeys on kohdattavissa, ja se on tässä tapauksessa oikein, on sankaruutta toimia sisäisen vakaumuksensa mukaan. Sankari on se, joka uskaltaa sanoa itsensä irti työpaikasta, jossa ei ole mahdollisuutta voida hyvin. Sitä ennen hän on kuitenkin tarjonnut työyhteisölle tilaisuuden käsitellä asiaa, joka aiheuttaa pahoinvointia. Hän ei siis lähde pakoon, vaan nostaa esille vaikeitakin asioita ja viestittää tällä tavoin olemansa valmis kohtaamaan niitä. Mutta jos muutosta ei tapahdu, hän ei ole valmis uhraamaan itseään tai terveyttään säilyttääkseen työpaikkansa. Hän lähtee, vaikka häntä pidetään hulluna. Kun hän luopuu säännöllisen palkan tuomasta turvasta, hän ottaa riskin ja katsoo, miten käy, jos vakavasti asettuu oman itsensä ja omien arvojensa puolelle. Sankari on myös se, joka uskaltaa ottaa hylätyksi tulemisen riskin ilmaisemalla vihaa tilanteessa, jossa hän on ollut kiltti ja säyseä. Hän ymmärtää, ettei rauha hintaa mihin hyvänsä ole paras vaihtoehto. Joskus on uskallettava luoda kriisi ja tuhota rauha, joka perustuu siihen, ettei asioita käsitellä. Näennäinen rauha on usein sitä, että vältetään kohtaamasta asioita sellaisena kuin ne ovat. Se on aina huonompi vaihtoehto kuin todellisuuden esiin nostamisesta noussut kriisi. Vihan ilmaiseminen särkee vääränlaisen kiltteyden, joka usein ylläpitää turvaa, joka tukahduttaa todellisen elämän ja mahdollisuuden muutokseen ja kasvuun. Todellinen lojaalisuus työyhteisöä kohtaan ei ole se, että niellään kaikki vääryydet ja rakenteelliset epäkohdat, jotta näennäinen rauha säilyisi. Todellinen lojaalisuus työnantajaa kohtaan on sitä, että tarjotaan työyhteisölle kaikki mahdolliset kriisit, joita se tarvitsee kasvaakseen ja kehittyäkseen. Sankaruus on sitä, että uskaltaa järkyttää vallitsevaa horrosta. Sankaruus on myös sitä, että uskaltaa näyttää haavoittuvuutensa. Haavoittuvuutensa paljastaminen on rehelliseksi tulemista. Kun ihminen näyttää, että hän on loukkaantunut silloin, kun häntä on loukattu, hän paljastaa haavoittuvuutensa. Näennäisen vahva ihminen sitä vastoin on kuin mitään ei olisi tapahtunut. Tällöin loukatuksi tulemisen tunne muodostuu esteeksi läheisyydelle. Kun hän seuraavan kerran kohtaa ihmisen, joka on häntä loukkaannut, hän ei voi enää yhtä luontevasti hymyillä tälle. Jotain on tullut väliin. Emotionaalinen rehellisyys on sitä, ettei hylkää omaa tunnettaan, vaan näyttää sen toisen kanssa kommunikoidessaan. Tämä synnyttää mahdollisuuden läheisyyteen. Mutta se voi johtaa myös siihen, että tulee haavoitetuksi. Todellinen sankaruus on sitä, että ottaa tämän riskin. Sankari saa kuitenkin olla myös järkevä ja arvioiva, kenen seurassa on turvallista näyttää sisintään. Sankaruus voi ilmetä siten, että puhuu siinä, missä aiemmin on vaiennut, tai että vaikenee siinä, missä aiemmin on puhunut. Edellisessä tapauksessa voi olla sitä, että sanoo mielipiteensä jostain asiasta, jota ei haluaisi kohdata. Jälkimmäisessä tapauksessa se voi olla sitä, ettei olekaan suunapäänä ottamassa tilaa, vaan yrittää kuunnella muita ja luottaa siihen, että saa olla, vaikkei runnokkaan itseään näkyville. Vaikeneminen on usein paljon viisaampaa kuin puhuminen. Tässäkin sankari saa käyttää järkeään
ja arvioida asioita tilannekohtaisesti. Sankaruutta voi olla se, että uskaltaa uskoa siinä, missä aiemmin on ollut kyyninen. Usko tekee ihmisestä haavoittuvan, kun taas kyynisyys on tapa peittää haavoittuvuutensa. Kyyninen ihminen ylläpitää itsestään älyllistä kuvaa, jotta ei joutuisi naurunalaiseksi eikä häntä pidettäisi lapsellisena. Lapsellina oleminen älykköpiireissä vaatii valtavaa rohkeutta. Todella suuret totuudet avautuvatkin vain lapsenmielisille, kun taas omahyväiset kyynikot saavat tyytyä itse keittämänsä liemeen. Rohkeutta voi olla myös se, ettei hyväksy sellaisenaan mitään uskontokappaletta. Uskon kappaletta vain siksi, että jokin auktoriteetti sitä totuutena julistaa. On olemassa eräs sankaruuden muoto, joka on viime aikoina kiehtonut itseäni. Se on sellainen sankaruus, joka uskaltaa astua ulos kiireestä. Elämme yhteiskunnassa, jossa vallitsee krooninen kiire. Kukaan ei ole mitään, ellei hän kykene osoittamaan, että hänellä on jatkuva ajanpuute. Kiireestä on tullut tapa luoda identiteettiä. Identiteettiä luodaan sen avulla, että kalenteri on täysi. Ihminen on olemassa vain silloin, kun hänen kännykkänsä soi. Jos ei ole kiire, tämä voi olla merkki siitä, ettei ole olemassa. Silloin hän ei ole tarpeellinen mistään. Monet haaveilevat oravan pyörän jättämisestä. Monet puhuvat siitä vuolain sanankäänteenä suuri kaiho mielessään. Mutta hyvin harvat sen loppujen lopuksi toteuttavat. Miksi? Siksi, että astuessaan ulos vallitsevasta elämänmenosta, siitä, mitä pidetään normaalina, ihminen astuu suureen yksinäisyyteen. Hän astuu maastoon, jossa ei ole tietä eikä polkua, ja tämä on pelottavaa. Siellä kulkiessaan hän kauhukseen näkee lohikäärmeen jälkiä, ja hän tietää joutumansa tämän pelon kohtaamaan ennemmin tai myöhemmin. Elämän kriisit. On tunnettua, että kun ihminen kohtaa elämässään suuria muutoksia, nämä ravistelevat häntä niin paljon, että hän alkaa arvostaa eri asioita kuin aiemmin. Elämässä koetut järkytykset tekevät murtumia itse rakentamaamme turvaan ja johtavat arvojen syvenemiseen. Näin voi tapahtua, kun joku läheinen kuolee. Samoin tapahtuu, kun syntyy lapsi. Elämä on sekä kuolemassa että syntymässä niin voimakkaasti läsnä, että vain todella paatunut ihminen kykenee pysymään horroksessa näiden tullessa lähelle. Elämä tuo eteemme myös monia katastrofeja, työttömyys, sairastuminen, onnettomuus, alkoholisoituminen tai avioero. Nämä kaikki ovat kriisejä, jotka ravistelevat ihmistä niin voimakkaasti, että monilla on alkanut niiden ansiosta aivan uusi elämä. Jälkikäteen kiitetään siitä, mikä ensin tuntui karmealta ja julmalta onnettomuudelta. Miksi? Siksi, että nämä katastrofit ravistelevat rikki sen turvan, jonka ihminen on itse rakentanut päästäkseen kohtaamasta elämään sisältyvään turvattomuutta. Samoin on tunnettua, että kun ihmiset joutuvat voimakkaisiin kriiseihin, he alkavat rukoilla. Rukous on huutamista jonkun sellaisen puoleen, joka kantaisi, kun omat voimat eivät riitä. Näyttää siis siltä, että Jumalan etsiminen ja usko syntyvät siellä, missä koetaan murtumista ja särkymistä. Omien rajojensa äärellä joutuminen syventää elämää ja arvoja. Näin voi sanoa, että katastrofit saattavat jopa herättää meidät eloon. Sen sijaan, että jäisi odottamaan suuria katastrofeja herätäkseen eloon, ihminen voi oppia luomaan pieniä katastrofeja, jotka pitävät hänet jatkuvasti elossa. Voi nimittäin oppia tekemään sellaisia valintoja, että ei vaivukaan horrokseen, vaan pysyy hengissä. Unelmat. Pelot ovat salaperäisellä tavalla yhteydessä unelmiimme ja haaveisiimme. Unelmat ja haaveet ovat persoonallisuutemme ainesta, joka ei vielä ole saanut syntyä. Ne ovat minuuttamme, jota me emme tunne, ja siksi se pelottaa meitä. Meissä syntyy se, mikä on tullut nähdyksi. Monet meistä kasvavat ympäristössä, jossa vain vähät meistä tulee nähdyksi. Niinpä synnymme vain vähän, mutta se, mikä meissä ei ole saanut syntyä, on siitä huolimatta omaa itseämme. Unelmat ja haaveet ovat signaaleja tästä tuntemattomasta meissä. Kun ihmiset uneksivat, he uneksivat erilaisista asioista, ei ole sattumaa, että kullakin on juuri omanlaisensa unelmat.
Unelmat ja haaveet kertovat meille, minkälaisia me olemme tulevaisuudessa, mikäli uskallamme kuunnella niitä ja suhtautua niihin vakavasti. Sankari on ihminen, joka kuuntelee vakavasti omia sisäisiä haaveitaan. Hän kuuntelee niitä niin vakavasti, että alkaa liikkua niiden suuntaan. Hän tekee valintoja omien sisäisten visioidensa pohjalta ja sitoutuu niihin niin voimakkaasti, että ne alkavat toteutua. Näin tekemällä hän joutuu sitten ristiriitaan olemassa olevan sovinnaisuuden kanssa. Tämä sovinnaisuus on hänen ympäristössään, mutta myös hänen sisällään, sillä hän on osa ympäristöään. Niinpä hän ajautuu konfliktiin paitsi ympäristönsä kanssa, myös itsensä kanssa. Jokin hänessä uskoo siihen, mitä hän aikoo tehdä, ja jokin taas ei. Tämä on se tilanne, jossa hänen on muututtava prinssiksi, joka asettuu taisteluun lohikäärmettä vastaan. Sankari ajautuu konfliktiin siksi, että hän uskoo enemmän sitä, mitä hän sisällään aavistaa, kuin sitä, minkä muut sanovat oikeaksi. 100% varma hän ei ole koskaan, ja siksi häntä pelottaa. Usko. Jokainen, joka on valmis romuttamaan itse rakentamansa turvan tekemällä elämässään rohkeita valintoja, joutuu vastatusten niin suuren turvattomuuden kanssa, että on menehtyä siihen. Tämä on se tilanne, jossa rohkeus muuttuu rukoukseksi. Usko syntyy vain taistelukentällä, sillä niin kauan kuin vallitsee näennäisen horroksen tuoma rauha, ei Jumalaa tarvita. Niinpä voi sanoa, että usko syntyy, jos uskaltaa elää luovaa elämää. Ilman uskoa ei itse asiassa voi elää luovaa elämää, sillä se on liian turvatonta. Uskon ja hengellisyyden puute kulttuurissamme ei johdu siitä, että usko olisi ristiriidassa älyn kanssa ja ettei voisi uskoa muuttumatta sinisilmäiseksi typerykseksi. Syy on paljon syvempi. Uskon vaikeus nousee ihmisen turvattomuuden ja kokemuksesta. Ihmisestä tuntuu mahdottomalta luottaa siihen, että hänet kannetaan, jos hän lopettaa itsensä kantamisen. Siksi hän kantaa itse itsensä, eikä näin tehdessään koskaan saa selville, olisiko elämä hänen kantanut, jos hän olisi antanut sille mahdollisuuden. Itse asiassa on kyse siitä, että ettei ihminen usko, että häntä rakastetaan. Kysymys Jumalasta on syvimmiltään kysymys rakkaudesta. Jos ei usko olevansa rakastavan Jumalan kantama, ei uskalla elää. Ihminen ottaa elämän silloin omiin käsiinsä ja alkaa hallita elämää sen sijaan, että hän eläisi sitä luopumalla itse rakentamastaan turvasta. Ihminen saa selville, tuleeko hän kannetuksi. Todellinen turva voi siis löytyä vain asettamalla itsensä alttiiksi turvattomuudelle.